Tervehdys kaikki Jukikassen ystävämme. Saimme juuri pelattua 26. Euroopan mestaruuskisat täällä Kemijärvellä. Haluan kiittää ensinnäkin Kemijärven kaupunkia, kaikkia sponsoreita, joukkueita, talkoolaisia ja ennen kaikkea tuomareita. Turnaus sujui erittäin hienosti. Kiitos siitä kaikille. Joukkueet pelasivat Fireplay-sääntöjen mukaan. Se on hienoa. Jatkossa tulemme tekemään kovasti yhteistyötä Ruotsin kanssa, eli Luleån yliopiston kanssa. He kutsuivat meidät vastavierailulle ensi vuoden Ruotsin mestaruuskilpailuihin. Teemme myös tuomariyhteistyötä jatkossa. Pyrimme myös samaan norjalaisten kanssa, niin kuin on tehty aikaisemminkin, ja pyrimme levittämään Jukikassenia ympäri Eurooppaa niin, että saadaan oikeat Euroopan mestaruuskisat jatkossa, että on eri maita Euroopasta, Ruotsi, Suomi, Norja, Pohjoismaista. Kiitän kaikkia ja nähdään taas Jukikassenin merkeissä. Kiitos! Pelit on saatu pelattua ja voittajatkin on löytyneet, niin kuin aina urheilussa löytyy. Kolmas, eli pronssia tänä vuonna, ja taisi olla viime vuonnakin LTU, Sweden, Ruotsi. All team, please welcome. Ja hopeaa 26 kisoissa saa Rusty Records. Tervetuloa! Euroopan mestari ja myös 25 Euroopan mestari. Tervetuloa Keki ja onnittelut!